Terve, koitetaan tällaista videoblogipäivitystä, mitä mä harvemmin kyllä teen, mutta sitä vähän tuossa toivottiin, että mä voisin vähän raportoida tästä dietin kulusta. Ja kyllä mä sitä ilomielin teenkin aina, kun löytyy aikaa, niin päästä vähän messiin tähän hommaan, mitä tähän liittyy. Eli tässä alkoi 2 viikkoa sitten se 10 viikon kisadietti. Eli mä päätin mennä siis tosissaan kehorakennuksen alle 80 kilon sarjaa. Kisadietti on muuten ihan samanlainen kuin toi mun kesäksi kuntoon dietti tuossa, mikä kesti 12 viikkoa, mutta nyt vaan lisätään kulutusta. Eli oikeastaan sillä tavalla, miten tämä muuttuu, tämä dietti tässä, niin kun mennään eteenpäin, niin ensiksi nostetaan vähän kulutusta ja sitten vasta ruvetaan katsomaan, mitä sitten kaloreille pitää tehdä. Ensimmäistä 2 viikkoa on mennyt oikeastaan ihan tismalleen samalla rutiinilla, samalla ruuilla ja samalla aerobisella. Eli 3 aerobista viikossa, joista 2 on korkeasykkeisiä ja 1 matalasykkeinen. Samat kalorit, treenipäivänä pikkasen enemmän kaloreita, välipäivänä vähän vähemmän. Ja oikeastaan se välipäivän vähyys tulee oikeastaan vaan siitä, että ei ole palkkaria, eli treenijuovaa protskua ja mitä siihen liittyykään. Tosissaan mä teen aamuarvisen aina tyhjään vatsaan. Mä lähden aina herään joskus 6:00, tyyli juon vettä, otan BCAAt vatsaan silleen, ehkä jotain burnereita. Sitten mä lähden talsimaan tänne niin kuin meriympäristöön, mitä tässä lähellä on. Se kestää semmoinen 45-55 minuuttia. Se on semmoinen hyvä aamuaerobinen semmoisella aika rivakkaalla tahdilla, miten niin kuin pohkeet ja sääret kestää. Ja jokainen, joka nyt niin kuin diettaa ja aloittaa tämmöistä niin kuin lomintapaluudiettiäkin, niin ottakaa alkuun pari aamuaerobista, vähän riippuen kuinka paljon te olette liikkunut aikaisemmin. Ja lähtekää sitä sitten pikkuhiljaa nostamaan. Eli nyt sitten käy silleen, että 2 viikon jälkeen, eli oikeastaan tällä viikolla, niin nostetaan 1 aerobinen lisää, niin sitten tulee 1 tasasykkeinen ja 3 hiittiä tai intervallia. Se tarkoittaa siis sitä, että mä teen itse sen salilla, kun se on helpointa, niin crossarissa teen semmosia, teen 20 minuuttia siinä, josta 5 minuuttia on lämmittelyä, sitten alkaa minuutin intervalli, tämmöinen sykäys, mikä tehdään aika täysiä, ja sitten 2 minuuttia taukoa, ja sitten taas minuuttia. Näitä tuli viime viikolla, eli 2 viikkoa, niin 4 minuuttia, ja nyt nostetaan siis 1 minuutti lisää siihen intervalliin, eli 5 sykäystä ja otetaan 1 aerobinen lisää vielä viikkoon. Eli nyt tällä viikolla varmaan alkaa tapahtua. Voisin kuvitella, että tämän viikon jälkeen ensi viikolla alkaa kunto kuivamaan ja tätä oikeastaan kiristymään tai muuttumaan. Ja sitten me ollaan jo viikossa 3, niin sitten on, mä sanoisin, että viikolla 5 pitäisi oikeasti alkaa näyttää jo aika hyvältä. Että siinä vaiheessa niin ollaan jo niin lähellä kilpailua 3 viikon päässä, että siinä ei enää hirveästi enää tajota niin kuin kroppaan muutoksia. No, treenit on sujunut ihan hyvin, niin kuin tuossa aikaisemmassa videossa sanoinkin siitä. Ja mä yritän aina vähän kuunnella mun kroppaa ennen kuin mä meen ja päätän tehdä tosi semmoisen älypoistreenin, koska jos mulla tuntuu, että mulla on vähän flunssainen olo tai vähän kipeä olo, niin silloin mä muutan vähän lennosta sitä treeniä. Esimerkkinä tänään. Mun piti tehdä tänään takareidet ehkä vähän niin kuin ehkä isommilla painoilla, mutta kun päädyin salille ja tunnustelin vähän olotilaa, niin huomasin, että ei helvetti, että tämä saatan olla kyllä nyt sitä orastavaa flunssaa, mitä toivottavasti ei tuu. Ja mä tein sitten silleen, että mä tein superina etureisiä ja takareisiä pumppityylillä ihan siihen treenin alkuun. Ja tästä voitte varastaa oikeastaan semmoisen hyvän semmoisen, että se lämmitätte sen kropan ja ne lihakset sitten niitä pääliikkeet varten. Mä tein 25 toistoa takareisiä istuotelmassa laitteessa ja hyppäsin saman tien reiden tai jalan ojennukseen, jossa mä tein 25 toistoa etureisille. Ja molemmissa näissä liikkeissä niin ilman restpausseja 25 toistoa putkeen. Ja tosi rauhallisia vetoja. Ojennuksissa niin viedään vähän, niin kuin vähän yli ja vähän jännitetään hitaasti alas. Ja reiden ojennuksessa taas toisaalta ei räjäytetä sitä alas, vaan viedään alas ja sitten viedään hitaasti negatiivinen osuus. Ja mä tein näitä 4 rundia. Eli siinä tuli jo niin kuin 50 toistoa kertaa 4, jolla tavalla mä sain oman tavallaan karistettua sen semmoisen tietynlaisen semmoisen huonon fiiliksen tästä päivästä. Että sali ei kulje ja muuta. Ja mä olinkin, että no hei, ehkä tästä tuleekin ihan hyvä treeni, ja sitten mä hyppäsin tämmöiseen niin kuin pystyprässilaitteeseen, missä mä nostin jalat ylös, ja siinä mä tein sitten vähän isommilla painoilla,
semmoista 20 toiston sarjaa, 15-20 toiston sarjaa takareisi persepainotteisesti. Koska mulla toi takareisi on semmoinen heikko kohta, näissä kaikissa mun poseissa niin on varmasti korjattava, mutta ehkä eniten on rintasivulla siinä, että takareisi ei oikein niin lähde irtoa sieltä, niin, ja siitä nyt jokainen mulle tuntuu antavan jotain vinkkiä, ja mä tiedostan sen asian, ja se on varmasti vaan kireä se takareisi, ja tarpeeksi se on vaan pieni, se ei vaan niin irtoa siellä, toisin kuin herra Leskisellä, on purje, joka ottaa ilmaa sieltä kovassa tuulessa. Ja niin mun jalkatreenikin, niin mä mieluummin sit vaikka korostan sitä takareittä, kun teen lisää etureisiä. Ja sitten taas tuossa aikaisemmalla videolla mulla oli se siinä oikein kunnon hapotus jalkatreeni, missä mä tein sen kyykyn. Ja pakko vielä sanoa siitä treenistä ja niin kuin usuttaa ihmisiä koittamaan sitä, että jos takakyykky luonnistuu, etukyykkykin, koittakaa 4 sarjaa 10 toistoa 2 minuutin palautuksilla melko isolla painoilla. Elikkä mitähän mä uskaltaisin sanoa, ilman restpausseja se paino olisi sellainen, että sillä tulisi varmaan 12 tai 15 toistoa. Elikkä valitkaa semmoinen paino, millä tulisi ilman restpausseja 15 toistoa. Eli joillakin se on 100 kiloa, 120, mulla se oli 140 kiloa. Ja sillä teette ilman restpausseja 10 toistoa putkeen ja sitten vähän 2 minuutin tauko ja uudestaan. Ja koko tämä rundi kesti muistaakseni 8 minuuttia, 8,5 minuuttia. Ja voin sanoa, että en ollut pitkään aikaan niin kuin pumpissa jalat ensinnäkin ja ihan helvetin niin kuin kova oksennus. Treeni. Kuitenkin aika kevyillä painoilla ja lyhyessä ajassa. Ja tuolla mä pyrin hakemaan, että mä nostan sitä kulutusta nyt dietillähän, halutaan koko ajan nostaa kulutusta ja vaikuttaa siihen rasvanpolttoon myös sen treenin aikana. Mutta se oli myös sellainen koko kroppaa niin kuin taksaava treeni, joten tänään mä en sitten, niin kuin tästä on jo viikko sitten jalkatreeni, että mulla oli kyllä ollut takareidet siinä välissä, niin mä en sitten niin kuin halunnut uudestaan taas niin kuin viedä kroppaa sinne R-joille. Että pitäkää noista rajuista jalkatreeneistä, niin ehkä jopa 1 viikko väliä. Eli tehkää se seuraava jalkatreeni niin vähän toistopainotteisemmin, vähän kevyemmin tai jotain erikoistekniikoita tai vähän erilaisia liikkeitä. Ja sitten taas palatkaa siihen rajuihin jalkatreeniin. Älkää niin kuin ajakaan loppuun sitä kroppaa sille, että joka treeni on raju jalkatreeni. Mä oon itse vahvasti sitä mieltä. No mitäs nyt sitten tapahtuu tässä niin kuin nyt tulevina viikkoina, niin sitten alkaa työt, joka sitten on sen oma kysymysmerkki, että miten ne tulee vaikuttaa tähän, miten se arki tulee vaikuttaa tähän jaksamiseen. Ja en mulla oikein siihen antaa vielä mitään vinkkejä, että se nähdään sitten, että jaksaks mä sitä. Ehkä sitä yrittää vaan mahdollisimman paljon valmistella asioita silloin, kun on aikaa ja energiaa, eli tekee valmiiksi ruuat, käy kaupassa, pakastaa ruokia, laittaa purkkeihin, valmistelee kaiken maailman vitamiinit ja shakerit ja kaikki muut etukäteen, jotta sitten kun se tulee se väsymyspäivä, se maanantai-ilta, kun sulla on kaikki tekemättä ja työ, niin ettei sulla tule sellaista koko vartalon vitutusta. Mä yritän ehkä näillä asioilla sitten saada itselleni sitä niin kuin päästä siihen zoneen omalla tavallaan, ettei liikaa tuu sitä tekemistä. Mutta treenien osalta niin toistaiseksi vielä sujuu tosi hyvin, eli pumppi tulee tosi hyvin, voimaa tuntuu vielä löytyvän tässä vaiheessa ja myöskin omalla tavallaan motivaatiotakin siihen treenaamiseen. Mä käyn 2 kertaa salilla, 1 off, 2 1 off, eli siitä tulee niin kuin tuleeko sitä sitten jopa 5 treeniä sitten, että maanantai-tiistai, keskiviikkotaukoon, torstai, perjantai, lauantai-taukoon, sunnuntai, niin sitten tulee niinku 5 ja vähän vaihtelee. Ja kehon huoltoa en voi vieläkään tarpeeksi painottaa kaikille, jotka aloittaa minkä tahansa proggiksen, oli se sitten dietti, ehkä joku vähän intensiivisempi treenikausi, tai jotain muuta, mistä teette muutoksia, haluatte panostaa saliin. Et panostakaa yhtä paljon siihen kehonhuoltoon. Venyttely, verryttely ennen treeniä, venyttely ehkä siinä lomassa, ehkä vähän treenin jälkeen sitä harjoitettua lihasta hieman, ehkä illalla uudestaan. Ja sitten ehdottomasti rullailkaa aina, kun löytyy aikaa, niin illalla.
pohkeita, takareisiä, persettä, saatte sen taka-akselin rentoutumaan, mikä esimerkiksi mulla on tosi jumissa. Sitten voi vähän selkää rullata. Ja mä rullailen vielä itse asiassa etupuolelta vähän rintaa, etuolkapäätä, hauiksi. Ja mä niin kuin yritän saada semmoisen hyvän semmoisen kierron kroppaan, että omalla tavallaan kaikki, niin kuin, kaikki kuonainet lähtee liikkeelle. Ja sitten mä käyn parin viikon välein hieronnassa. Ja kyllä se vaan vaatii sen, siis tuossa on harjoitellut posettamista nyt oikeastaan joka salitreenin lopussa, 10-15 minuuttia, joskus puolikin tuntia. Ja kyllä nyt mulla on latsit ja olkapäät aika vetreät, mä oon opetellut uusia tapoja venyttelee kepin kanssa olkapäätä ja ollut aika ahkera sen suhteen illallakin, ennen kuin menen nukkumaan, niin mä oon vedellyt niin kuin olkapäätä ääriasentoon varovasti ja antanut sen, niin kuin se omalla tavallaan hakee sitä leveätä selkää koko ajan. Niin tossa kun posettelin tänään, niin pienten, nyt pystyy jopa pikkasen alkaa hiomaan sitä asentoa, eli kääntämään kyynärpäitä ja laittamaan rystyset kylkiin ja seuraamaan peilistä, että miten se muuttuu, kun sulla on paikat auki. Mutta jos sä oot satana jumissa ja sulla on paketti kasassa, niin se posettaminen tuntuu vaan lähinnä vittumaiselta, se tuntuu ahdistavalta ja sä näet koko ajan peilistä semmoisen kasaan ajetun paketin. Niin siinä pitkässä juoksussa siitä venyttelystä ja verryttelystä ja paikkojen aukeisi pitämisestä on tosi paljon hyötyä kehon rakennuksessa. Nyt totta kai kun ollaan menossa kisoihin, niin tässä ei ole hirveästi vaihtoehtoja. On oikeastaan pakko venytellä ja verrytellä. Mulla on semmoinen kroppa, tuossa keskustelin tuossa Jarin kanssa, Leskisen Jarin kanssa, valmentajan kanssa siitä, että et esimerkiksi Mikalla eli mun veljellä on käsittämättömän elastinen se kroppa, eli se ei venyttele eikä verryttele hirveästi. Sillä on varmaan kerran vuodessa hartiat vähän kipeät, sitten käydään ehkä hieroilla. Ja me käydään Jarin kanssa hieroilla joka toinen viikko, koko vuoden ympäri. Jos me käydään joka kolmas viikko, niin me ollaan jumissa. Et en tiedä, onko treeni intensiivisempää, mikä on se ero, onko se genetiikkaa tai jotain muuta, mutta ilman huoltoa mä pystyisin niinku harrastamaan tätä lajia. Ja niin se vaan on, että kun sulla on vetreä se lihas ja se kalvo sen lihaksen ympärillä on hyvin voiva, niin kyllä se lihaskin lähtee siitä niin kuin paremmin aktivoitumaan niissä treeneissä, joka sitten taas toisaalta tuo sitä lihaskasvua sitten toivottavasti. Ja mä oon itse asiassa painottanut mun treeneissä aika paljon sitä aktivointiosaa. Ja tossa kun nyt tehtiin Jarin kanssa näitä meidän uusia treeniohjelmavalmennuksia, niin yhtenä niistä ohjelmista on tämmöinen selkäkasvuun ohjelma mä niihin laitan saatteeksi niille ihmisille, jotka siihen ryhtyy, semmoinen mun ideologian siitä, että miten sä saat sen selän paremmin hermottumaan ja aktivoitumaan, jos sulla on ongelmia sen kanssa. Ja siitä lisää sitten tietenkin tarkemmat ohjeet siinä varsinaisessa valmennuksessa, mutta siis korkealla tasolla se on sitä, että aktivoidaan aina kun on treeni loppu, niin toisen lihasryhmän jälkeen käydä aktivoimassa sitä heikkoa 10 minuuttia. Tehdään myös eri kulmista ja opetellaan oikeastaan sitä liikerataa ja sitä tuntumaa suoraan sanottuna. Ja sitten kun se varsinainen selkätreeni tulee, niin se sitten menee paljon paremmin perille. Se rupeaa pikkuhiljaa paremmin ja paremmin aktivoitua se lihas. Eli kysymyksessä on just se, että opetetaan se lihas paljon, tehdään paljon töitä sillä lihaksella, jotta se varsinainen treeni menisi enemmän siihen kohdelihakseen ja vähemmän jonnekin forkkuihin epäkkäisiin ja johonkin tällaisiin apulihaksiin, jotka työstää sitä. Painot pienenee luonnollisesti aika paljon. Ja sama homma takareisissa, niin mä oon jopa niinku ihan lähtenyt hakemaan tuolta niinku bikini fitness puolelta vähän niinku ideologiaa sille, että miten saada takareisi paremmin aktivoitumaan. Ja kyllä ne on tämmöisiä kuminaajumppia, supersarjoja, nostellaan jalkoja niin kuin videolla näkyy ja niin kuin alatorsoa ylös ja tämän tyyppisiä niin kuin liikkeitä, joilla se on se takareisi alkanut pikkuhiljaa sieltä pääsemään mukaan siihen treeniin. Ja sitten kun se alkaa pääsemään mukaan siihen treeniin, niin sittenhän sä pystyt nostamaan sitä kuormaa ja suorialon mavet, raskaat jotkut GHR:t ja muut, niin omalla tavallaan ne alkaa mennä paremmin perille, eikä ne mene siihen johonkin ihmeelliseen polven nivelen johonkin koukista ja niveleen siellä niin se koko liike. Et nyt menee oikeasti pumppiin takareisiin, joka on vaan silleen hyvin iloinen siitä, koska jossain vaiheessa takareisi oli semmoinen, että sitä ei ollut siellä.
sitä vaan vemputettiin, mutta siellä ei ollut mitään tuntumaa. Sama juttu selän kanssa. Ja tota, nyt kun mä rupean luettelemaan, niin musta tuntuu, että mulla on kaikki lihakset heikkoja. Mä oon tehnyt tätä samaa olkapäille ja ne on oikeasti alkanut kehittymään pelkällä sellaisella aktivoinnilla ja sitten ehkä kerran viikkoon pikkasen rajumpi treeni. Eli aktivoi vaikka 4 kertaa viikossa olkapäitä 10 minuuttia ja sitten tekee yhden täydellisen niin olkapäätreeni vaikka rintapäivän yhteydessä tai vastaavaa. Niin sekin on tuottanut tulosta sillä, että on saanut enemmän sitä liikerataa hiottua ja ei enää jää vajaaksi munkaan piparit, vaan ne menee ihan oikeasti sinne oikeaan kohtaan ja pystyy alkaa hiomaan sitä liikettä, kun sä alat tuntemaan sen lihaksen siellä paremmin. Niin siitä se niin kuin lähtee. Eli jos yritätte aktivoida, yritätte hermottaa isoilla painoilla siihen perustreeniin, niin se ei tule toimimaan. Se on pakko laittaa se kaikista pienin paino siihen, ottaa se keppi käteen tai se 3 kilon käsipaino ja alkaa oikeasti miettimään. Ja vaan toistojen ja harjoituksen kautta se tulee. Se ei tule viikossa. Siinä voi mennä, mulla meni 10 viikkoa ennen kuin se alkoi oikeasti niin kuin toimimaan viime dietillä, viime kesänä itse asiassa. Joo, mitä niin kuin fiiliksiä mulla on tosta niin kuin kilpailun valmistautumisesta, niin kaikki nämä salivuodet, kun mä oon sitä arponut sitä päätöstä mennä sinne kisoihin, niin omalla tavallaan heti kun sen päätöksen teki, niin tajus, että tämä on just se juttu, mitä pitikin tehdä. Ja se on aika hassua, että se on niin kuin mikä tahansa päätös, mikä ihmisen pitää elämässä tehdä, niin me ollaan ihminen niin kuin mestari viivyttelemään. Sä et aloita siivoamaan, vaikka pitäisi aloita lukemaan kokeisiin, sä et tee sitä työtehtävää, sä et tee niitä pohkeita, sä et päätä mennä kisoihin, sä vaikka odotat joka vuosi eteenpäin. Niin mulle se prosessi, jolla se päätös saatiin tehty, vaati sen pari diettiä ja sen itsevarmuuden ja peilikuvan, että kyllä siellä on potentiaalia. Se ei riitä, että joku sanoo mulle ja sit ollaan heti niin kuin lippu tangossa ja menossa niin kuin kisoihin, vaan se pitää itse mun kaivaa itsestäni se. Ja tietenkin pahimmassa tapauksessa on just sitä, että sä kaivat sitä lopun elämässä, et koskaan mene sinne. Mulle kisaaminen ei ole koskaan ollut semmoinen ykkösjuttu, niin kuin varmaan kaikki, jotka on seurannut ja tuntee ja tietää, niin se ei ollut mulle prioriteetti 1. Mutta nyt kun se päätös on tehty, niin motivaatiota tuli kyllä tosi paljon lisää. Et sen se kisa päätös tekee, että sä rupeat treenaamaan paljon vieläkin paremmin ja oot vähän vielä tarkempi ruokailussa ja kehonhuollossa ja sä pidät tärkeänä sitä kehonhuoltoa. Jotain pieniä asioita, mitkä sä oot jättänyt aikaisemmin tekemättä. Sama on ehkä just siinä, jos aloitat dietinkin, jolla ei ole kisa jos se päätöksessä, mutta että sulla on se lappu ja sä päätät lähteä sille dietille, niin pirulauta se, kyllä se vaan jotenkin motivoi sua. Totta kai pitää nyt olla lähtökohdatkin kunnossa, että sä oot salilla käynyt ja sä ymmärrät, mistä on kysymys. Et ihan täysin aloittelija voi olla vaikea tietenkin noudattaa aivan uutta ruokavaliota ja niin edespäin. Mutta fiilikset kisaan menemisestä on totta kai jännittää. Se olisi niin kuin vähän outoa, jos näin ei olisi. Ja omalla tavallaan. Mutta sitten samalla myös on tosi sellainen niin kuin mahtava fiilis siitä, että pääsee sinne vihdoin ja viimein oikeastaan näyttämään itselleen, että hei, että tänne mä nyt sitten pääsin ja sitten sieltä lähtee poset ja näyttää hyvältä. Että sitä on vaikea oikeastaan niin kuin ymmärtääkään tätä kisaajia ennen kuin itse siihen ryhtyy siihen hommaan. Että mä oon aina vähän aina ihmetellyt, että miten helvetissä nämä niin kuin jaksaa nämä kehäraakit siellä käydä vuodesta toiseen, mutta se on aika hauskaa hommaa. Siinä on oma glamourinsa siinä niin kuin valmistautumisessa. Se koko matkahan on sitä kehorakennusta. Ja se itse kliimaksi siellä on se 15 minuuttia, joka menee useimmilla ihan sumussa siellä. Niin mä taas itse en pelkää sinne lavalle nousemista yhtään. Et mä oon aika semmoinen showmies muutenkin ja työelämässä mä kuitenkin tapaan päivittäin uusia ihmisiä ja joudun esiintymään heille ja muuta. Niin se mulle ei ole mitenkään niin kuin pelottavaa se esiintyminen tässä vaiheessa, mutta mitä itsevarmempi mä oon esimerkiksi posettamisen suhteen, niin sitä paremmat mä tuun näyttää siellä lavalla, että siinä mä tiedän, että mulla on heikkouksia. Ja niitä on nyt sitten niinku hiottu, me ollaan Broidin kanssa katsottu ne pakolliset, on harjoiteltu siirtymiä, että niistä tulee luonnollisen ja semmoisen sulavan näköisiä juttuja, ja vielä ei olla vaparia harjoiteltu, mutta kun ne on loksahtaa ne perusasiat sun mieleen, että hei mä oon näissä hyvä, niin sitten sä näytät lavallakin hyvältä.
koska se huokuu susta, se itsevarmuus. Että tuonhan näkee nuorissa erityisesti ehkä tuolla niin kuin body fitness ja bikini fitness lavalla, että se esiintymisen pelko on niin suuri, että sitä jäätää siellä lavalla. No toivon mukaan näin ei tapahdu mulle, mutta se ei niin kuin sillä tavalla pelata mua se tilaisuus siellä. No mitä sitten tulee omalla tavallaan siihen suoriutumiseen ja siihen sijoitukseen, totta kai kysymyksessä on kilpailu, niin koska mä oon niin kuin ensimmäistä kertaa menossa kisaamaan, ja mä oon omalla tavallaan semmoinen altavastaaja, juniori, junnu, vähän niin kuin että ekaa kertaa, niin se ehkä vähän antaa mulle semmoisen pienen henkisen rauhan siitä, että eihän sinne nyt oikeasti olla menossa muuta kuin itseä varten. Näin mä sen yritän itselleni niin kuin kertoa. Et kaikki muut siellä on tekemässä omaa juttuansa, mä oon tekemässä omaa juttua, niin se on kuitenkin yksilölaji, ja niissä mä oon muutenkin aina ollut tosi hyvä. Ja jos sitten sattuu käymään silleen, että sieltä napsahtaa jonkin värinen mitalli, niin mä oon tosi tyytyväinen oikeastaan kaikkiin mahdollisiin sijoituksiin. En ole tyytyväinen, jos mä en pääse kuntoon. Et jos jostain syystä mä en olekaan kireä, ja, niin mä totta kai siinä vaiheessa mä katon peiliin ja sanon, että ei hittas oiko, että olikohan se Berliinin munkki sitten, jos jonain tankkauspäivänä väärin tai liikaa, teiks mä liian vähän aerobista. Tällaisia asioita mä ehkä sitten stressaan. Että se oman pettymyksen kanssa eläminen sen jälkeen voi olla vähän semmoinen vittumainen asia. Sitä. Mutta niinhän se pitää mennäkin, että pitää pelätä häviötä ja haaveilla voitosta. Tai nähdä voittavansa ja pelätä häviötä. Et niin kun silloin se pistää sut tekemään mahdollisimman kovaa töitä. Ja sen verran mä tiedän kyllä varmasti sitten siitä tilanteesta, että kun se tilanne koittaa, niin mulla on adrenaliinit niin katossa, ja se on niin semmoinen jännä tilanne, 140 syke, että se tuo musta esiin uusia asioita, uusia piirteitä. Mä oon tosi, niin kuin, nautin siitä esiintymisestä, siis muistan tyyliin kauan sitten jossain sotilaspenkkikisoissa 2003-2004, niin se lavalle astuminen, ja se yleisö, niin se nosti niin paljon mun adrenaliinia, että se ei painanut mitään se tanko, kun mä niitä toistoja tein. Että se lisää sitä niin kuin suoritusta mulla, se pieni jännä semmoinen esiintymistilaisuus, joka on siis vain kotiin päin itselleni. Mutta joo, tää oli tämmönen lyhyt diettipäivitys, ja mä pyrin tekemään näitä dietin ajan muutamia jaksoja, jossa mä kerron vähän mun fiiliksiä, jotain uusia asioita, mitä salilla on tapahtunut ja dietissä. Toivottavasti tästä oli jotain iloa teille, toivottavasti oli sitä, mitä te toivoitte. Pysykää kanavalla ja seurataan mun 8 viikon viimeisiä viikkoja, mitä tässä nyt diettiä on jäljellä. Ja Jyväskylässä sitten 24. syyskuuta nähdään ja 7. lokakuuta Lahdessa SM-kilpailussa.